Morjens! No, tällä kertaa sitten on vuorossa pikkasen korjaus sorvaamista ja no ihan vähän jyrsintääkin. Kyseessä on ensinnäkin tämmönen osa. Jop. No, tää on semmoista pienestä niinku pöytäpylväsvarakoneesta. Saksalaisvalmisteisesta. Ja tää on nyt sitten se, no siis se pora-akseli. Tähän päähän tulee kiinni poraistukka. Ja tää on sitten, tässä on boorit, jota pitkin se niinku kulkee siellä. Ja tässä on yksi pieni juttu, tuossa on yksi kierre vähän kärsähtänyt. Mä laitan vähän kuvia siitä. Niin siihen täytyy tehdä uusi pienempi kierre. Siihen sopii nippanappa pienempi kierre sen takia, että tämä on onneksi sen verran pieni täältä, että siihen saadaan seuraava alaspäin oleva kierre. Ja sitten pientä siistimistä täällä päässä. Ilmeisesti tämä kartio, tämä Jacobs on, niin on vielä ihan okei, koska siinä ilmeisesti oli aika hemmetin tiukassa se pora. Toinen on sitten tämä, jossa on morsekartio pilluuntunut. Se täytyy kanssa vähän katsoa, että mitä sille tehdään. Se ei ole pahasti pilalla, mutta vähän. No niin, siitä sitten aloitetaan vaan hommiin. Okei, aloitetaan nyt tästä päästä. Tämä on sen pienemmän porakoneen kara. Ja tämä on nyt se pää, mihin tulee sitten se poraistukka kiinni. Ja tuo kartio tuossa niin on pikkasen kärsähtäneen näköinen. Siinä on vähän niinku jurmuja. Se ei sinänsä ole mikään paha asia, kunhan siinä ei ole mitään paikkoja, jotka tulee niinku, jotka on niinku liian isoja. Eli ne liian isot, jos siinä semmosia on, niin ne pitää kyllä nyt saada pois siitä sitten. Mä nyt teen tohon ensin kuitenkin keskiön. Siinä on jonkin näköinen ollut alun perinkin, mutta katsotaas. Joo, ja toi pyörii erittäin tarkasti keskellä, joka on tärkeää tässä kohtaa. Joo. Siin. Oho. Se on muuten pehmeitä materiaalia toi. Se on vallan pehmeä. No, nyt siinä on keski. Seuraavaksi mä katson, ettei tossa ole mitään korkeita paikkoja. Ja mä käytän tämmöstä, tää on tämmönen tikku. Ja tätä mä en mitenkään niinku paina siihen pintaan, vaan nimenomaan hyvin hellävaraisesti. Tietysti ensiksi olisi hyvä laittaa vähän jotain pientä tämmöstä tänne alle, ettei nyt valla. No niin. Eli joo, ja siinä tuntuu, ja mä en todellakaan paina tätä tähän. Ja sitä ei pidäkään mennä painamaan. Vaan hyvin, hyvin varovasti tästä joka puolelta vähän, että jos siellä on jotakin korkeita paikkoja, niin nyt ne sieltä lähtee. Tää on varmaan tarkoituksella vähän pehmeää, että kun se laitetaan se poraistukka siihen, niin mä luulen, että sitä ei yhtään enempää tarvi hio. Joo, se on ihan eri olonen jo heti. Eli nyt siinä ei ole mitään korkeita paikkoja. Ja ainakaan ei tunnu enää. Äsken tuntui. Sitten on tuo osa, joka on aika kauheassa kunnossa sekin. Se on murjottu siinä vaiheessa, kun on yritetty ottaa istukkaa irti siitä. Tässähän on tällainen. Sitä ei ole vaan tajuttu, että siinä on tämmönen. Tässä on tämmönen mutteri, joka menee tonne. Ja tällä mutterilla puristetaan se istukka ulos tuosta kartiosta. Okei. Mut sitä ei ole tajuttu, että siinä on semmonen, ja sen jälkeen sitä on niinku vasaroitu ja siihen on tehty kaikkea kivaa. No, tää on siis todella karmeissa kun, tai no karmeissa ja karmeissa, mutta pahan näköinen. Mä otan kaiken korkeimmat paikat siitä ensin viivalla pois. Hyvä syytys, tätä ei tarvi edes sorvata. Tää saattaa olla jopa niin, että tää menee pelkällä viivaamalla tämä.
No ei se nyt ihan mennä. Katsotaas minkälainen siitä tuli. No joo, siinä on... Mä en tiedä miten paljon. Tää on kuitenkin tää on hirmu näkyvä paikka. Eli siis tää on niinku semmonen showpiece siinä. Ja sen takia sen olisi hyvä olla aika... aika siisti. Katsotaas nyt, mä siirrän vähän näitä. Saisinko mä sen... Kuinkahan paljon se heittää muuten? Se onkin mielenkiintoinen asia tämä. Ei se heitä yhtään. Mä ensin kosketan sitä vähän. Noin. Sitten mä nollaan tän mun asteikon täältä. Otetaan siitä nyt ensin 0,2 milliä pois. 0,1. No, 0,1kin voi olla ihan riittävä. Syöttö on kaiken hitaimmillaan, vauhtia kyllä riittää. Toivottavasti syöttö on oikeaan suuntaan. Kyllä syöttää. Selvä. Okei. Okay. Siellä vähän naksuu vielä. Katsotaan, tarviiko meidän siitä mahdollisesti ottaa vielä toinen kymppi pois. No. Vähän siinä on vielä tommosia nyrkinjälkiä. Otetaan takaisin tonne, laitetaan vielä yksi kymppi lisää. Syöttöön päälle tosta noin. Kierroksia tässä on siis nyt 1200. Ja syöttö on 0,038 mm per kierros. Ja leikkuusyvyys on nyt siis 500 milliä puoleltaan, eli yhteensä 0,1 halkasiasta. Se on melkein siistiytynyt. Siellä on pieniä vielä. Mä voisin kyllä itse asiassa vielä yhden kympin ottaa siitä, niin sit se saa luvan olla. Sit loput otetaan vaikka karhun kielellä. Toi on kuitenkin edelleenkin niinku semmonen showpiece, että sen olisi hyvä olla ihan kirkas ja sileä. Joo, muuten ja teräpala on by the way sitten kiinalainen tällä kertaa näköjään. Siinä nyt vaan oli tommonen. Ja tää on yllättävän pehmeää ainetta tämä koko kara. No joo, sinne jäi vähän jotain pientä. No, se saa luvan olla. Sitten mä otan täältä oikein pienen viila. Oikein näin pienen viila. Ja viilaan tuon takareunan, ettei Joakim siihen telo. Jaha, siinä on suojareuna. Sen suojareunan mä laitan alaspäin, että mä vahinko sitä laakeripintaa. Joo. Nyt siinä ei ole enää terävää nurkkaa. Sitten mä voisin ehkä vähän yrittää katsoa, jos mä saisin tosta. Siinäkin oli jotain pientä sanomista tässä. Katsotaan nyt miltä se rupes näyttää. Haa, tämähän alkaa olla kuin juutalaisten vehke. No nyt siihen tarvitaan vielä vähän sitä kuuluisaa karhun kieltä. Ei paljon. Mä ennen kaikkea tuota ajattelin, että katsotaan jos mä saisin siihen vähän jotain pientä hohtoa aikaiseksi. Joo. Tässä rupee näkyy sitten ne kuopat mitä siinä on. Joo. No, kyllä siinä poraistukka pysyy. Katsotaan sitten tämä vielä kiiltäväksi tästä. Mun käsi on komeasti tiellä, että se, mutta koittakaa kestää.
Siinä. Tuo karhukieri on muuten hyvä, mutta siitä jää aina tämmöiset mustat sormet. Joo, tässä kiristysholki istukassa on semmoinen hemmetin hyvä piirre. No just. Semmoinen hemmetin hyvä piirre, että sillä saa tän suoraan. Ja ennen kaikkea tää seuraava operaatio olisi jollain kolmileukapakalla niin aika paska tehdä. Mä laitan siihen nyt pienemmän. Eli tää on 13, äskeinen oli 15 millinen, tää on nyt 13 millinen. Ja kohta selviää se, että minkä takia mä tein tuohon toiseen päähän sen keskiöreijän. Eli tämän poorin ulkohalkasia on 13 milliä ja tuossa on se paikka, mitä nyt pitää, mihin pitää tehdä itse asiassa M14 kertaa yksi kierre. Joo, se on nyt jo, periaatteessa voisi jo nyt lähteä sorvaamaan, se oli jo pelkästään sormikirjalla, se menee seuraa tiukka. Mutta nyt se on hyvä. Eli näiden kiristysholkkiistukoiden kanssa on myös sitten semmoinen juttu, että ne pitää laittaa kunnolla kiinni, jos meinaa tehdä kierteitä. Se ei saa siirtyä pituussuunnassa, eikä se saa siirtyä pyörähtää siellä. Eli kun tätä tuetaan, niin pitää tukea ensinnäkin aika hellästi, että tuolla pylkällä pystyy edelleenkin painamaan sen tuonne sisään tarvittaessa. Ja sehän nyt ei ole hyvä juttu ollenkaan. Joo. Eli lähdetään siis, tässä on laakeripinta on tuo, siihen me ei saa kajota missään nimessä. Tuo on se meidän työalue. Ja siitä pitää saada ulkohalkaisijaksi noin 14 milliä. Otetaan 0,1. Tai no, katsotaan minkä verran. Okei, nyt se ei mene helposti enää siihen. Okei. Mitataan. Nyt sen pitäisi olla aika hyvä. Sen olisi pitänyt olla aika hyvä jo ajat sitten. Se on muuten tasan 14 nyt. Tai se on 5 mikronia yli 14 milliä. Mä en sitä nyt kylläkään sitten enää sorvaamalla tee sitä loppua siihen. Mut kyllä siitä pitää ottaa pois se viimeinen kajastus. Eli käytämme viilaa. Oo, tuo on vaarallinen. Ups. Halleluja. Noniin, nyt. Ja taas mun kädet on vähän tiellä, että sori. Koska jos se on tasan 14, niin siihen ei M14 kierre mene sinne. No ei se kyllä sitä syönyt yhtään. Mitä helkkaria. Ei kun söi. Siitä lähti kuulkaas 200 milliä peräti. Joo, 200 lähti. Noin pienellä käsittelyllä. Tää on pehmeitä kuin mitä, mikä tää tavara. Siis tämä täältä. Se on hiukan auki 13 milliä, mikä on hyvä juttu. Onks tääkin? Onhan se tietysti, kun se on, no se on peräti 12 risat. Siihen on helppo tehdä kierre kyllä nyt sitten. Okei, nyt on sorvi asennossa, jossa sen pitäisi tehdä niin kuin 10 milli kierrettä. Siis anteeksi, 1 milli nousulla olevaa kierrettä ja 14 milliä se alkaisi olla. Mä oon tähän, sitä ei nyt näy, mutta tähän on, mä oon piirtänyt viivan tähän istukkaan niin, että mä osaan laskea kierroksia. Ja nyt mä laitan tämän johtoruuvin päälle. Tää on tosi hitaalla kierroksella syykin selviä. Nyt mä sammutan tämän koneen niin, että se viiva on jossain hyvässä paikassa, että mä näen. Nyt se on okei. Ja sit mä nollaan tämän mun kulkurin täältä. Sit mä lasken siitä 10 kierrosta. Noniin. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10.
Ja tää on tasan 10 milliä edennyt tää kelkka. Kierteet on oikein. Selvä. Voidaan palata vähän reippaampiin kierroksiin. Seuraavaksi mulla on tapana aina, kun näitä kierteitä lähtee tekemään, kun niitä kuitenkin tekee sen verran harvoin, niin kannattaa, mä ainakin teen niin, että mä harjoittelen vähän näitä. No se on ihan, eli mä harjoittelen tässä, että onko tää nopeus hyvä. Eli mä menen tohon lähelle, missä mun pitäisi niitä tehdä niitä kierteitä, mutta mä en todellakaan vielä tee niitä. Mä laitan tän päälle, joo tää meni helpolla päälle. Kerkiänkö mä vetästä tän? Kerkiän. Sitten peruutetaan, vedetään takaisin tonne, seuraava syvyys. Noin. Ja taas mennään. Okei, eiköhän tää tästä suju. No, seuraavaksi yritetään vähän raapasta sitä pintaa. Siis tämmönen yhden millin nousulla olevan kierteen harjan ja sen pohjan välinen syvyys on noin, siis se ero on halkasiassa noin 1,25 milliä, noin. Ja tässä mä nyt asettelen tätä niin, että tää just ja just raaputtelee sitä. Pistetään seistään, niin mä saan sen ensin lähelle siihen. No nyt se raapasee siihen. Nyt siihen jää pieni jälki. Voidaan peruuttaa. Mennä tuohon. Ja tietysti tää kierreterähän on täsmälleen keskilinjalla. Ja lisäksi se on niinku suorassa kulmassa mulla. Tää kelkka on vinossa, niin kuin vähän näkyy. No se on itse asiassa 9 asteen kulmassa, kun tuokin on tää multifiksi on 9 asteen kulmassa, niin sitten mä oon laittanut tuon poikkikelkankin. Ja syy on se, että mä pääsin vähän, ja että on tilaa tehdä jotakin täällä. Okei, ja nyt otetaan ensimmäinen. Me ei oteta kuin 0,1 milliä tää eka rundi. Katsotaan, miten tässä käy. Joo, ja tää on niinku, joo. Okei, sitten otetaan takasi. Tuohon. Sitten seuraavaksi, se oli siis 0,1, seuraavaksi on 0,2. Nyt siihen voisi laittaa jo vähän öljyäkin. Nyt ollaan 0,2 milliä, se leikkuusyvyys. Mä en uskalla enempää ottaa, koska siinä on reikiä tuossa hemmetin pinnassa. Okei, sit mennään taas takaisin. Näin. Nyt se on 0,3. Jep. Kyllä hienosti tää nyt. Noin. Joo. Se oli 0,6. Se oli 0,8 milliä se. Se muuten jo pikkuhiljaa raapii tuolla mistä me lähdetään liikkeelle. Okei. Siinä oli 1 milli. Joo, kyllä siihen vielä varmaan. Siinä on, tähän jää noita lastuja inhottavasti tuonne reikään ja ne saattaa, toivottavasti ne ei tee meille temppuja, mutta täällä tippuu tavaroita pitkin lattiat. Taas nyt takaisinpäin kuitenkin ennen kuin peruutetaan. Nyt se olisi 1,1 sitten. 1,1. Se varmaan jo muuten käy kiinni tuohon. Katsotaan.
nyt saadaan tän 1.1. Siis tossa on 1. Se, joo, 1.1. Se selvästi menee kiinni tuohon. Mä luulen, että tää on kuulkaas viimeinen näistä. Mä en tän enempää tätä enää tee. Okei. Okay. Tää on viimeinen rundi ja toivottavasti tää ei nyt pilluunut tällä rundilla sitten. Siinä. Joo, saa luvan olla. Otetaan tämmönen messinkiharja. Ja harjataan sitä vähän. Nyt mä laitan jo tähän vauhtia. Mä otan vaan nää terät irti täältä. Ja nyt. Täällä rallattaa toi syöttö. Pitää hirmu meteli. Tää ei poista välttämättä kaikkia purseita, mutta ja tota pitää varoa. Se kyllä siitä tuli ihan siedettävän näköinen. No ja oikeastaanpa tää huippukelkka kanssa. Sitten mulla on tää huippukelkka tosiaan. Mä pidän sitä niin kuin nollassa yleensä. Niin, se on samansuuntainen johteiden kanssa sen takia, että siinä pystyy sitten leikkuusyvyyttä jonkun verran säätää pituussuunnassa. Joo, ja mähän tein uudet mutterit tähän. Ja niissä on ero nyt se, että kun niitä kiristää, niin se kiristyy niinku kerralla. Okei. Okay. Tää on mun ymmärtääkseni nyt valmis. Seuraavaksi mä teen siihen sen mutterin. Niin, nyt seuraavaksi siihen pitäisi tehdä tämmönen mutteri. Mutteri ja tota noin, tää on se vanha mutteri, jossa on 15 millin kierre tuolla ja muuten samanlainen, mutta M14 kierre tonne. Ja tän ulkohalkasia on 26 milliä ja sisähalkasia, tai tää paksuus on, jaa. Seitsemän. Millimetriä paksu. Ja nyt mulla on tässä vähän aineista. Tää on tämmösen kiristysholtti-istukan hieno piirre on se, että siihen voi laittaa esimerkiksi tämmösen palan aika kätevästi kiinni ja se kanssa pysyy siinä. Mä en tiedä, katsotaan nyt sitten, jos täällä pienet vaihteet päällä on, että mä saan kiristettyä se siihen kanssa. Siinä se nyt pysyy. Saa nähdä, onko se suorassa. No. No siihen tulee siis 13 millimetrin reikä keskelle. Ja nyt on jännää nähdä, että onko se reikä suorassa. Jos ei se ole, niin sitten mä en tiedä. Kyllä se on suorassa. Hyvä. No niin. Tää oli kunnolla kiinni. Yes. Eli nyt vähän tsekataan sitä pintaa. Okei. Se oli sitten niinku siinä. Joo, on se ihan sileä. Näyttää vähän tommoselta omituiselta. Nyt nollataan uudelleen tää kulkuri täältä, otetaan terä vähän ulos, siirretään 10 milliä ja laitetaan, kun mä käänsin ton terän, niin se muuttui sen paikka. Näillä asioilla on nämä tietty järjestys, missä nämä kannattaa tehdä. Okei, nyt katsotaan. Siis 26 milliä, tää on varmasti vielä yli 30. Tai no, kai se voisi mitata. Luojan kiitos, tää ulkohalkasia ei ole mikään kriittinen mitta. Että se saa olla
olla varmaan puolikin milliä heittää. No, siellä on 35 vielä. Sillä lailla. Pitäisikö kokeilla millin siivua? Katsotaan, mitä millin siivu sanoo. Tästä tulee hauska. Heh! Oh, milli menee nyt. Nyt on ehkä jo syytä mitata, muuten voi käydä niin, että me tehtiin siitä alimittaa. Olihan se 26 mm tuo halkossa. Joo. No niin. Mitäs mä veikkaisin? Tää on varmaan 28. Ei oo kuin 29. Elikkä 3 milliä vielä. Sit se on siinä. Joo. Okei. Okay. Otetaan 3 milliä. Siinä on eka milli. Siin. Nyt mä vähän aikaa siivoilen tässä. Seuraavaksi me porataan se reikä 13 milliseksi. No niin, siinä on nyt sitten 13 millin tumppi pora ja tällä vedetään nyt sitten läpi asti se. Kierroksia on vähän vähemmän, eli nyt siellä on 400. Saattaa olla sekin liikaa, mutta katsotaan. Tätä voi aina hiukan vähentää. Se on läpi. Se kävi kyllä vauhdikkaasti. Se jätti ovella raadin sinne sisäpintaan. No, seuraavaksi sitten kaivetaan esille joku, millä saadaan siihen pieni viiste. No, tällä se varmaan onnistuu. Eiköhän tällä jonkinnäköisen viisteen siihen saa. Tää pitää nyt muuten hidastaa tätä sorvia entisestään. Se ei nimittäin oo... Toi ei tykkää pätkääkään siitä, että sitä ajaa kovaa. Okei. Tehdäänpäs viiste siihen. Vittitti, mutta tuli hienon näköinen viiste, ei siinä mitään. Mahtaaks tää sopia pyöriin tää? Mahtaa, hyvä. Eli nyt haetaan tähän pieni vaihde. Laitetaan toi vaihde päälle, ettei se pääse pyörimään. Siinä on meidän jenkatoppi, onhan se nyt sitten se oikea. Tääkin on nyt, on ehkä syytä tarkistaa tässä vaiheessa. No missä se nyt lukee? Tossa. M14 kertaa 1. Kyllä se semmonen on. Selvä. Sitten siihen tarvitaan tämmönen näin. Eli tässä tää joustaa silleen, että tän saa tänne. Rokoliakin voisi käyttää, mutta tää kyllä toimii varmaan ihan yhtä hyvin tässä. No niin, katsotaan nyt kun se osuu tohon, kun mä väännän tää. Ei tätä pysty käyttämään. No voi. Voi voi. Okei. Okay. Tässä on vähän lyhyemmät nää. No nyt se lähti. Ei. Voi tää on hyvä. Kymppimillinen näköjään käy siihen. Jakoavain. Jehu. Tällä mennään. Niin, siis tässä on se, että tässä herkästi tulee kohdistaneeksi sivuttaisvoimia tuohon tappiin tämmöisellä avaimella. No onneksi tämä ei ole mikään tiukka väännettävä tämä tappi, että tämä on itse asiassa varsin kevyt vääntää.
Mä en halua myöskään tätä lähteä tekemään niinku tänhän... Tää Jakolan kans sit varsinainen epeli. Noniin. Onneksi on terävä tappi. Mä en tiedä kuin syvää se. Tätähän ei onneksi tarvi kai tehdä läpi asti. No, riittävän pitkälle nyt kuitenkin. Tää oli muuten sitten kun tappi mun mielestä. Täytyy vielä tarkistaa, mutta... Eli se puskee lastut tonne sisälle reikään. Ainakaan vielä ei tunnu mitään niin kuin erikoista karkeutta tai mitään siinä, että menee. Siinä on melko varmasti jo ihan tarpeeksi kierteitä, mutta mä vedän tämän loppuun asti tämän osuuden, missä niitä kierteitä on. Täytyy vähän tätä pylkkää tuoda täältä lähemmäs. Noin. Jaha. Joo, tämä ei siis ole mitenkään kovin raskas käännettävä, että kuitenkaan. Toisaalta se on ollut hyvä, jos siinä olisi mahtunut ihan oikein avain pyörimään ympäri. Vielä pari kierrosta. Toi tulee tielle tuo suojakin tuosta. Se saa olla siinä. Mä luulen, että meillä on siellä enemmän kuin tarpeeksi kierteitä. Joo, oli se gun-tappi, eli se työn sinne kierteen, ne lastut tuonne reikään sisällä. Okei. No, nyt siinä on M14 kertaa yksi kierre. Onneksi oli tappi. Tätä ei olisi ollut kauhean mukava lähteä tekemään noin niin kuin sorvaamalla tätä kiertä. Se on... No kyllä se onnistuu, mutta se on niin pirkkaleen pieni kyllä tuo reikä, että... Seuraavaksi vähän siistitään tästä tää nurkka. Siinä on terävä nurkka ja taas kerran. Mut mä en tee viistettä siihen, mä siistin sen hienolla viilalla. Et, ja se syy on ihan se, että siitä tarvitaan kaikki pinta-ala, mitä siitä vaan löytyy. No, okei. Okay. Ja sit mä pudotan pois sen sieltä. Okei. Okay. No niin, nyt sitten tuo terävä nurkka veksi. Siinä on älyttömän terävä tuo nurkka. Ja taas tää pienen pieni viila. Mä en tätä halua mitään hirmu viistettä tehdä tähän. Ainoastaan vain poistaa sen terävän nurkan siinä. Niin ettei se enää ole terävä. Mä luulen, että se on siinä. Ja nyt vihjeenä, jos joskus tekee mieli laittaa ja kokeilla, kun se pyörii, että vieläkö se on terävä, niin se on kyllä ihan vikaratkaisu. Jos se sattumoisi onkin vielä jotenkin terävä, niin sit siinä on sormessa pieni haava sen jälkeen. Nyt tää pitäisi sitten pistää irti. Ja siihen mä nyt käytän tätä taas kerran. Ja tässähän niin kun pistäessä on aina syytä sitten kans katsoa se, että kaikki sellaiset liikkuvat osat, joita ei tarvita tässä, niin pitää olla lukossa. Ja nyt mä laitoin sen tuohon noin sen takia, että mä saan mitattua tänne kulkurilla sen tarvittavan paksuuden. Mä nollasin sen kulkurin tuossa. Ja sitten se oli 7 milliä, ja kun tuon terän paksuus on 2, niin se on, siinä on 5, 6, 7 ja vielä 2, se on 9 milliä tietenkin silloin.
Noin, siinä olisi 9. Okei, ja nyt, niin kuin sanoin, niin nämä pitää lukita. Eli nyt mä lukitsin tämän. Kelkka on lukossa, huippukelkka on lukossa. Ja tämä on nyt sikäli erikoinen, että tähän, tässä on tämä öljysäiliökin, niin tänne voi vähän laittaa öljyä. Noin. Ja tätä pyöritetään väärinpäin. Ja tämä on yleensä ollut niinku todella kiltti tässä hommassa, eli menee kuin voihin. Mutta öljyä pitää olla. Kunhan mä saan siihen jonkinmoisen uran, niin mä teen sitten yhden. Mä viilaan siitäkin sen pyöreän kulman pois. Aha! Noin, nyt mä viilaan, siinä on ura, niin mä viilaan siitä sen terävän nurkan veksi. Ja semmonen vinkki taas sitten viilan käytöstä, että kun viilaa käyttää, niin öljy on huono juttu viilalle. Eli, ja tämähän nyt on siinä mielessä hankala rako, että jos tää menee tänne rakoon tää viila jotenkin, mutta ei luojan kiitos mahu. Mutta jos se mahtuisi sinne rakoon, niin se olisi tosi paska juttu. Se saattaisi kaapata sen. Ja ei hyvä. Mutta sen takia mä... Joo, nytkin kannattaa olla kyllä vähän varovainen. No, se on siltikin suojareuna siinä, että... Vau! No niin, nyt siitä on se terävä reuna pois. Voidaan jatkaa. Eli... väärinpäin ja... vähän öljyä sinne. Ja se kyllä kohta putoaa sitten tuo kappale pois siitä. Siihen joutuu siihen kierteeseen vielä tekemään viisteen. No joo, tää on ihan niillä rajoilla, että kohta tullaan. No. Nyt siitä lähtee. Siihen jää varmaan hirveä pursi siihen työkappaleeseen. Mut siinä se. Joo, siihen tuli itse asiassa ihan asiallinen pinta. Ja kulmat kai on teräviä. Eli nyt tästä täytyy vielä toi purse jotenkin poistaa. Se pitää laittaa tuohon istukkaan jotenkin nyt kiinni. Milläs ihmeen ilveellä mä saan sen suoraan siihen? No totta kai mä saan. Mullahan on erinomainen palikka, millä mä saan sen siihen suoraan. Noni, kohta tehdään vähän lisää. Noni, tarkkaavaiset huomasi, että pakka vaihtui. No joo, kyllä. Eli, seuraavaksi tää olisi tarkoitus. Se on nyt tuossa se mutteri. Mutteri paikallaan jo. Ja tarkoitus olisi laittaa tää tänne suoraan. Laitan ensin sen tuohon. Sitten mulla on tää pylkkä täällä. Ja laitetaan pylkkä siihen tukemaan sitä. Sen jälkeen tää voi kiristää. Se on aika kohtuullisen suorassa nyt siinä. Tässä oli jotain pientä, mun täytyy nyt kokeilla saman tien tässä semmoista pikkujuttua, eli nämä kierteet oli vähän tiukan oloiset. Otetaanpa tuo nyt pois, sitä ei enää tuota pylkkää tarvi. Ja kyllä nää nyt menee. Se on itse asiassa hyvä. Tämähän on laakerien välyksien säätöön tämä tarkoitettu, ja no nyt se lähtee varmaan jo sormiin sieltä. Se on laakareiden välyksien säätöön tarkoitettu tämä, ja tämä on muuten tosi tarkka tähän reikäänsä. Tämä on hyvä. Se on just eikä melkein 13 mm. No niin, ja nyt siitä pitää
Siinä on hirmuset. Sekin saattaa olla yksi syy, miksi se taho millään mennä, tai on vähän tiukka, niin nämä purseet tuossa. Ne nyt sitten poistetaan siitä. Sillä samalla työkalulla, kun ne poistettiin toiseltakin puolelta. Eli tällä. Kierroksia tosi vähän. Mulla on vissiin tuossa se viimeksi. No ei nyt ihan näin hidas kuitenkaan. Se on pakavaihdon jäljiltä. No joo, tää on hyvä. Joo, ja nyt siihen vähän öljyä ja sitten otetaan siitä purseet veksi. Se ei ollut ihan täysin keskellä muuta. Ei kun ne kierteet teki tietysti. Noni. Siinä se. Wow. Komea tuli. Selvä. Siinä se. Tää mutteri on melkein valmis. Tähän tarvitaan vielä sellaiset reijät, että tämän pystyy kiristämään työkalulla. Mä en ole ihan varma kuitenkaan, että onko se täysin tarpeen, mutta katsotaan. Tuosta puhdistetaan ja laitetaan pois. No niin, ja nyt tässä on sitten se isomman porakoneen kara. Ja tää on niinku oikeesti aika heikossa hapessa. Esimerkiksi tää laippa tässä, niin sitä on lyöty niin, että se on mennyt vähän kieroon peräti. Ja se on... Siis itse morse pyörii suorassa ja laakeripinta pyörii suorassa, mutta tuo laippa on ihan hujahaja, eli siihen on... Eli nyt jos siihen laittaa laakerin sitä vasten, niin se ei ole niin kuin silleen täydellisesti sitä vasten, vaan se on niin kuin sinne päin. No, nyt tätä joutuu sitten vähän jotenkin oikaisemaan. Mä nyt oikaisen ensin tämän ulkopinnan. Tää on pelkästään kosmetiikkaa tämä. Otan yhden 01 vielä, niin sitten se saa luvan olla se, mikä se nyt sitten sen jälkeen on. Okei. Se. Ja sitten on tää takareuna täällä. Voi ristus. Ah. Mitäs mä sille voisin tehdä? Mä syötän sitä. Nyt täytyy vaan vähän katsoa, ettei vaan. Okei, siinä on ensimmäinen. Siinä on se millimöykkä. Jaha. Täällä on aika rajusti kierroksia. No saa olla. Katsotaas nyt vielä kerran. Mä varmistan, että tää varmasti on esteetön. Okei. Täällä on tämmönen, tänne jää tämmönen purse. Okei. No, se tarvii vielä vähän siinä on. Se on vasta niinku tosta tonne. Puolet on tällä hetkellä niinku suoraan. Mut siitä se on puoli milliä lähti. Wow. Otetaan vielä yksi kymppi siihen, katsotaan miltä se rupee sitten näyttää. Taas nyt sitten. Joo. Siinä on enää ihan pieni. Se vielä, niin sitten tää on tässä. Eli tää on viimeinen 10 milli, mitä mä otan siitä pois. 0,8 milliä piti ottaa tosta, että siitä lähti semmonen möykkä.
Eli toi kohta on vielä semmonen, että se ei ole edes koskettanut siihen. No, se. Tää on nyt viimeinen 10 mm sitten. Jee! Yeah. Se saa olla siinä. Siitä tuli aika kohtuullisen suora. Joo, hyvä. Mutta eikös tämä nyt viilahan on niinku... Okei. Otetaan taas tää kuuluisa jakoavain täältä. Tässä on Morse 3 kalvain, jonka pitäisi periaatteessa mennä tuonne reikään. Sepäs on muuten se pohja. Ei tällä pysty tätä tekemään. Siellä on... Toimiiko sporan terätkään enää tossa? Otetaan tuonne lyhyt pora ja kokeillaan siinä. Kyllä! Ei. Tää on kaikkea muuta paitsi hyvä tää kartti. Ei ku. No joo, ei oo hyvä. Jaha. Sitä pitää sitten vähän sieltä periltä suurentaa, että sen morsekalvaimen saa sinne. Se nimittäin ei ole hyvä noin. Joo. Tämä joutuu koputtelemaan kunnolla kiinni, ettei se vaan lähde pyöriin tuolla karassa tai täällä pylkässä. Okei, olis meillä vauhti. No, ei nyt ihan näin hiljaa. Se äsken olis. Tää on aika hyvä. Katsotaan nyt sitten, mihin me päädytään. Tää saattaa olla mielenkiintoinen tohon kohtaan. Noin. Sit kokeilla, mitä se tekee. Toivottavasti se ei hirtä kiinni. Okei. Hyvä. Pääasia, että saadaan sitä, vähän sitä. No nyt se jämähti. Tätä mä pelkäsin. No ei pahasti. Okei, no sieltä vähän lähti. Katsotaan, jos mä saisin vielä lisää vähän sitä. Tuohon voisi tietysti tuohon koranterään laittaa vähän öljyä. Toki mä en tiedä, onko sitä tässä kohtaa minkään valtakunnan hyötyä, mutta eipä sitä tiedä. Okei, sitten mennään. Voitais kokeilla, että joko me saadaan sen kalvain sinne riittävän syvälle. Sitä ei nimittäin parane myöskään liikaa vetää. Siinä käy sit niin, että siellähän on se, mihin toi takertuu toi poranterän kieli. Jos sen poraa kokonaan pois sieltä, niin sekään ei ole kauhean hyvä juttu. No niin, katsotaan nyt sitten, miten tää kalvaa. Joko se menee? Joo, menee. Nyt me saadaan kalvettua se. Hyvä. Ja tääkin vaatii jonkinnäköisen... Vau, tää oli... Oho. Se oli 20 millinen pora se. Sitten me tarvitaan tuo ja tuo. Eli tää sama värkki, mitä me käytettiin
kierretapin kanssa. No. Ja. Ai niin. Voisi sinne vähän laittaa öljyä kyllä. Joo. Okei. Okay. Ihan reilusti itse asiassa. Varmaankin väännetään tätä taas kerran jakoavain. Pieni vaihde on päällä. Ei muuta kuin jakoavainta kehi. Tietysti. Noni. Joo. Selvästi huomaa. Tässä on tota... Aivan selvästi tota, siellä on sellaisia kohopaikkoja. Nyt mä en tätä enempää enää halua kalveskella. Se saa olla siinä. Voidaan testata poranterällä, että mitä se... se sieltä... Juu, ja sitten kalvaimia. Nyt tekisi mieli pyörittää sitä väärään suuntaan, mutta ei. Näitä ei sovi pyörittää tota... takaperin. Ja sittenhän mä voisin laittaa tän pyörimään. Se pitäis pyöriä aika hiljaa itse asiassa. Mut katsotaas, istuuko paremmin. Ai niin, kun tässä on tää kieli. Vau! Wow. Noni, nyt! Sitten meillä on vielä yksi. Tämmönen, joka menee tohon noin. Tää on alumiinia, mutta mä nyt kyllä teen sen ihan pataraudasta. Jes. No niin, sitten olisi vielä viimeksi tämmönen rinkula tuosta noin. Tän ulkohalkasia on 43 mm. Ja tällä hetkellä tässä mennään, tää on joku, mikähän liian onkaan. Ihan se saadaan selville. 47. 48, anteeksi. Paljon siitä nyt sitten täytyy ottaa pois? 5 milliä vai? 43, 48, joo, 5 milliä. Okei. Okay. 5 milliä. Kokeillaan ensin 0,5 milliä. Tässä on aika kova vauhti muuten päällä nyt. Katsotaan syöttösuunnat ensinnäkin. Ihan hyvä syöttösuunta. 0,5 milliä. Se oli se. Sitten pitää porata tuo sisäreikä isommaksi. Joo, ja se on taas sitten... Se on sen akselin kokonen, mikä tähän tulee. Tää näin. Katsotaan, se tulee. Nimittäin se rinkula tulee tuolle kohdalle. Ja tämän halkasia täältä on tasan 30. Tää on jossain, mä en tiedä paljon tää on, mutta tää ei oo kauhean paljon vajaa muuten enää. Sitä on 24 milliä jo. Eli siitä ei tarvitse kuin 6 milliä veksi. Se on siinä. Eli... Sit vähän kosketetaan sitä. Okei, no nyt tota, voisi ehkä mitata sen ihan noin niinku... Pinta on aika kauhea. Ihan niinku näin vaan tästä, että... 26 milliä. Siinä on näköjään myöskin... Näkee selvästi, että toi työkalu, niin siinä on... Se tekee raanin takaisin tullessaan. Se tarkoittaa sitä, että noin... Työstöpaineet on ollut aika kova. Joo. Katsotaanpa sitten. Paljon meillä siellä on sitä.
Toi työntömitta on reijän sisäpalkasijan mittaamisessa niin äärimmäisen huono. Tää on 25-26,1 mm. Mä en nyt tähän öljyä laita. Ehkä pitäis, mutta Noin. Vähän hyvin raapas takaisin tulossa. 27 pitäis olla nyt. No. Purut pois. Onpas se väliä noita jotenkin. Kyllä se on tasan 27. Hyvä. No, siitä on hyvä jatkaa. 3 milliä vielä ja sit se on siinä. Elikkä nyt sitten otetaan seuraava milli. Mitataanpas se nyt sitten. Joo, ja se raapas vähemmän, koska... Ai että, miten huono pinta. On kyllä varsinainen rouheinen pinta. No, se nyt on mikä se on. Se on semmonen pinta nyt sitten tällä kertaa. Tää on aika kuuma tää kappale, että nää sadasamillit on nyt tietysti pielessä. Eli katsotaas, miten lähelle päästiin. Mun arvio, että se on yli 29. Ei se oo, se on tasan 29. Seuraavaksi täällä pitäisi olla semmonen jännä tossa. Siihen tulee tämmönen pyöristys tuohon reunaan. Sen mä teen täällä. Varmaan tossa on hyvä paikka. Jee. Otas sitten, miltä rupee näyttämään tämä, jos mä tällä vähän sitä kanssa passaa. Joo. Okei. Otan siitä viilalla pois ton pyöreen tai ton terävän nurkan, mikä siinä on. Yes. Okei. Eli... Okei. No joo. Eli... Tätä ei missään nimessä pidä mennä käsin eikä sormin tuonne. Okei. Okay. Onkohan tää hyvä idea ollenkaan? No kyllä se näköjään toimii. Kiertyy vaan tää mun paperi ihan sikan. No, ei, siihen tuli ihan, sieltä lähti ne kaiken kauheimmat pois. Oi hyvä. Siellä. Sitä vauhti hyvä. Ihan on hyvä vauhti. Katsotaas, minkälaista meteliä tää rupee pitää. Ei mitään, sihisee vaan. Ja taas kun siihen on vähän tullut uraa, niin mä siivoon sen takareunan jyrkän terävän jutun pois siitä. Tän voisi laittaa automaattisyötölle, mutta mä en tykkää oikein ajatuksesta. Mä haluan tuntea, mitä siellä tapahtuu. No niin, nyt sitä voi yrittää viilata sitä terävää reunaa siitä. Joo. Joo, ja mä voin taata ja vakuuttaa, että tällaisella vauhdilla, jos ton kokoista kappaletta, no jotkut sorvit ei kyllä ritise ja rämise, mutta tämä tekisi sen, jos toi terä olisi toisenlainen. No niin, nyt sitten, tää onkin muuten nyt sitten vähän tämmönen. Okei. Saa olla. Se on vähän vaarallisen oloinen tuo.
tuosta. Ja nyt sitten katkaistaan se. No, se saa mennä kylpyammeeseen. Se on kohta poikki. Täytyy hyvin varovasti tää loppu vetää. No. Eikö se nyt ollutkaan vielä? Mä ihan luulin. Lähellä sen pitäisi olla. No johan nyt on. No on armottoman pitkä. No nyt rupee tuntuu kevyelle. Se aina alkaa tuntua kevyelle sitten, kun se on ihan siinä rajoilla, että kohta katkee. No. No jo on vaikea. Missä kohtaa se nyt on? No nyt. Minne putos? Pöks! Joo. Joo, lähti se. Okei, mut sit se pitää jollain... Olisiko tää mitään? Tämähän on tämmöseen tarkoitettu työkalu. Ja tässä on sitten riski, että menee sormi. Eli kannattaa olla aika varovainen. Tuo nimittäin tuo terä on terävä. Eli sillä... No vielä vähän. No joo. Onneksi karalaakerin säätömekanismin korjaaminen onnistui ilman täytehitsausta. Täytehitsaus olisi tehnyt kara-akselista banaanin ja se olisi pitänyt suoristaa. Tämä vaurio oli syntynyt, kun ei oltu tajuttu, että mutteria pitivät paikoillaan lukkoruuvit. Kun mutteri ei auennut helposti ja järkikin loppui, niin sitten työkalut suurenivat. Poraistukan saa irti kartiosta painamalla tuolla mutterilla. Kun tuota mutteria vääntää, pitää karan pyöriminen estää pitämällä poraistukasta kiinni. Kara akseliin ei pidä kajota, ei varsinkaan lukkopihdeillä. Kara-akseli on myös niin ohut, että se menee korkkiruuville, jos sitä pitää kiinni hihnapyörästä. Kara-akseli ja vasara ovat huono yhdistelmä. Kara-akseli ja rälläkkä ovat vielä tätäkin huonompi yhdistelmä. Pienemmästä kara-akselista tuli lähes uuden veroinen. Kierteistä tuli ihan hyvät, vaikka akselissa onkin reikiä. Tässä kara-akseli on jo paikoillaan pinolissa. Laakeri on vielä löysä ja se pitää säätää. Tässä karalaakeri on säädetty oikeaan tiukkuuteen. Sitä ei pidä jättää liian löysälle eikä myöskään kiristää liian tiukalle. Jos laakeri on liian löysä, tulee karan heittoja ja värinää. Liian tiukka laakeri kuumenee ja laakeri saattaa pahimmillaan tuhoutua. Tässä porakoneessa on hihnaveto. Se tekee porakoneesta hiljaisen, varsinkin suurilla kierroksilla. Porakoneessa on myös taajuusmuuttaja nopeuden hienosäätöön.
Flot on näppärän kokoinen ja hiljainen porakone pienien reikien poraamiseen. Tästä suuremmasta porakoneesta puuttuu vielä muutama ratas vaihdelaatikosta. No niin, ihan hyvähän siitä lopulta tuli. No, se isompi kara-akseli on kyllä vähän, mutta se oli jo niin syöty alun perinkin, että no, mahdollisesti sillä vielä pystyy isoja reikiä poraan, mutta mitään kauhean pientä sillä ei ehkä enää kannata tehdä. Ja toinen juttu on se, että jos on oikein pieni pora, niin sen kokoinen porakone niin pienelle poralle niin on tuhoisaa. Oli miten oli, ihan hyvä niistä tuli. Nyt sitten seuraavassa jaksossa katsotaan jälleen kerran, mitä mä en vielä tiedä. Joten siihen saakka sitten. Hei hei!